Petteri Vuoren täällä Tampereella päättynyt Suomen Cupin lohkovaiheen viimeinen ottelu Ilveksenne 3-0 voittoon. Mitä ajatuksia matsista ja kommentit? Ilvekselle ansaittu voitto. Jos sä teet 3 maalia ja me tehdään 0, niin kyllä se kertoo ottelustakin jotain. Ja ottelun alku ehkä oli sellainen, että oltiin mun mielestä paineen alla jonkun aikaa. Siinä selvittiin siitä ja sitten me päästiin vähän ylemmäksi kenttään ja ihan rauhassa avaamaankin, niin tuntui, että meiltä tuli siitä, tuli niitä ongelmia, tuli nopeita hyökkäyksiä vastaan, kun syötettiin keskustaan palloa vastustajalle ja ne hyökkäsi nopeasti ja pistettiin pidempää palloa sinne, mistä tuli kans ihan paineettomassa tilassa, niin siitä ne lähti, että vähän harmittaa se. Toki sen 2 minuutin aikana tuli muistaakseni pari maaliakin, että tosi nopeasti, että tuntui vähän itseltä siltä, että nyt päästiin peliin mukaan vähän, niin sitten sieltä tuli 2 nopeita maalia, niin totta kai se vaikuttaa se, mutta enemmän ehkä huolissaan oli siitä, että missä ne pallonmenetykset tuli ja millä tavalla ne tuli, niin se harmitti ekan puolen jälkeen. Mm. Ihan hirveästi paikoille ei päästy, että sinne viimeiselle kolmannekselle ei oikein ollut asiaa. Ei. Ilves puolusti hyvin. Puolusti hyvin ja sitten myös meilläkin tuossa ihan lopussakin, niin jotenkin oli vaikeaa tänään mun mielestä katsoa niin syöttöjen laatu ja pomput ja kun syötetään ykkösöydettiin pelata, niin pallo oli meillä niin polven korkuisena välillä ylikin välillä, että näytti vähän haastavalta meidän niin syöttäminen, jopa sillä viimeisellä kolmanneksellakin välillä. Että vähän kiireisen olosta tänäänkin jollain tavalla, että varmaan se tilanne teki sitä, että pitää tehdä maali, niin, mutta ei ollut riittävän hyvä. Niin oli kyllä vähän samanlaista huolimattomat kuin sen edes KPV-pelissä, että ehkä ne viimeiset ratkaisut oli vähän huolimattomia. No joo, ehkä, mutta KPV-tä vastaan mun mielestä syöttöjen laatu oli kuitenkin parempaa ja näin, mutta ei ollut vaan niin kuin, nyt oli niin kuin mun mielestä vielä heikompaa se ja sitten tietysti puuttu vähän se loppu, sit, kun ei päästä edes siihen maalin lähelle. Siinä muutaman kerran päästiin yrittämään syöttöä sinne sisälle, mutta ei ne syötöt edes mennyt perille oikeasti, että meni vastustajalle. Niistä tuli kans lopeita hyökkäyksiä meitä vastaan sitten tuossa lopussa. Se kuuluu pelin henkeen, jos sä oot 203-0 tappiolla. Että kyllä silloin pitää pyrkiäkin sinne ja oikeasti haastaa. Richard Sammu muutaman kerran pyrki sinne. Mm. Niin, Richard Edwellä tänään ensimmäistä kertaa Vepsu paidassa. Mitä ajatuksia hänen pelistä? Pelasi sinne keskellä aluksi ja siirrettiin sitten lopussa paita. Joo, no pitäisi olla semmoinen, joka pystyy pitämään palloakin ja pitäisi pystyä haastamaan vastustajaa pienellä alueella. Että ihan varmasti pystyy ottaa joukko, että osittain tänäänkin, mutta ei riittävästi. Et siinä ekallakin oli Juolähteen kanssa, oli mun mielestä vapaana jonkun aikaa siinä, että olisi voinut käyttää vähän enemmän, mutta ihan ok. Pitää ottaa huomioon se koko joukkueen kokonaispanos ja pelitaso tänään, niin se aina vaikuttaa myös sitten yksilöihin. Mitäs positiivisia juttuja sieltä kaivaisit tänään esiin pelille? Pelistä löytyykö niitä? No me pelataan näitä kovia pelejä ja se on niinku se, tai kovia itse tehtiin se ehkä vaikeaksi osittain ja Ilveksen hyvyyttä, niin kyllä se niinku, mitä otetaan, niin on se, että mitä pitää työstää vielä näissä tällä hetkellä, niin se on ehkä ne asiat ja siihen ne on aika paljonkin tänään. Mm. Kyllä silloin se nöyryys säilyy siinä, että ei tässä niinku henkseillä kukaan hirveästi paukuttele. Sekin voi olla hyvä, että on näin, mutta sitten toisaalta taas niin nyt tulee pieni breikki pelaajien kanssa, mutta odotetaan vähän happea noin 7,5 viikon jälkeen niin hyvään paikkaan ja sitten on noin 5 viikkoa viikkausliigan alkuun, niin tullaan freesinä takaisin sitten. Tämän pelin jälkeen joukkueen harjoituksia, se on se kaiken A ja O, ettei se niin tähän yhteen peliin tukkaatuun, että oli heikompi esitys tänään täällä. Sitten pitää vaan kerätä niitä voimia ja taas mennä uudestaan. Niin lohkovaihe nyt taputeltu jatkopaikka, vaikka tässä nyt pari tappia tulikin, niin miten sä summaisit tätä Suomen Cupin lohkovaihetta? No lohkovaihe, pitää aina muistaa se, että minkälainen se oli viime vuonna ja vertaa tähän vuoteen, niin tämän vuoden lohkovaihe paljon parempi. Nyt me ollaan pelattu kilpailullisia pelejä ja veikkausliigajoukkuita vastaan, niin paljon parempi siinä suhteessa, jos miettii ihan itsessään otteluita, niin ne on tuonut meille paljon enemmän kuin viime vuonna, kun oli erintasoisia joukkueita liian monta mun mielestä. Tietysti vielä matkustettiinkin aika paljon, pitkiäkin matkoja välillä Suomen Cupissa, niin kyllä tämä on ollut meille hyvä oppia ja hyviä kilpailullisia pelejä ja pelataan pisteistä niin kuin tosissaan. Ja ei kukaan halua hävitä näitä pelejä, kun pelataan veikkausliigan joukkueita vastaan. Mitäs pelillisiä juttuja nostaisit esiin että, tästä alkulohkosta hyviä ja semmoisia, missä on sitten kehitettävä vielä, kun mennään kohti sitä veikkausliigaa avausta?
Tämä oli ensimmäinen peli, kun me ei tehty maalia mun mielestä. Ja me ollaan muissa peleissä jonkun verran luotu maalipaikkoja. KPV vastaan. Joo, mm. me ei tehty, mutta sinne me päästiin vähän lähemmäksi. Mm. Se on niin kuin ollut ihan ok, jos katsoo niistä kaikista peleistä, niin, niin sinne me ollaan niin kuin päästy suht lähelle välillä. Ja tuota, siinä on niin kuin hyviä aiheita tällä hetkellä. Ja sitten tuota, puolustussuuntaan, niin, niin ollaan mun mielestä, paitsi tänään ehkä, se liittyy siihen, kun menettiin palloon, niin on mennyt eteenpäin se, että puolustaminen ja minkälaisille paikoille vastustaja pääsee hyökätessä. Tämä oli ihan täysin poikkeus, mutta jos me ollaan ne muut pelit, niin ne oli mennyt eteenpäin siinä suhteessa, niin se on ollut vähän parempaa. Että varmasti näitä asioita käydään läpi joukkueen kanssa vielä sitten myöhemmin. Nyt tosiaan pieni breikki ja vähän happea, sitten takaisin sorvi ääreen näin. Kyllä, kyllä. Ja ensimmäisenä tulee vastaan GIF Sundsvall ja sanoi tuossa pelaajille, että maaliskuussa tulee kovia pelejä, että tulee kovempia kuin tällä hetkellä on ollut tammi ja helmikuun, että maaliskuun pelit on kovempia ja pitää olla hyvä tekeminen koko maaliskuun kohti veikkausliigaakin sitten tietysti. No niin, tästä eteenpäin, kiitos.